Onko keittiön kaapissasi liikaa kattiloita ja pannuja eikä tarpeeksi vapaata tilaa? Esittelemme ratkaisun. Dorota-kattila ja pannusarja. Universaalit Dorota-kattilat sopivat kaiken tyyppisille liesille, uuneille ja jopa mikroaaltouuneille. Voit kiinnittää ja irrottaa kahvan yhdellä napsautuksella tarpeen mukaan. Kattiloiden pinta on päällystetty graniittipinnoitteella, joka ei naarmunnu eikä tartu kiinni. Lisäksi se ei sisällä lyijyä eikä kadmiumia. Valmista terveellisempää ruokaa käyttämällä vähemmän öljyä. Pese kattilat kypsennyksen jälkeen astiapesukoneessa tai sienellä ja astiapesuaineella. Jos kattilaan jää syömätöntä ruokaa, peitä se kannella ja laita se jääkaappiin. Kattilat mahtuvat sisäkkäin, joten ne vievät jopa 70% vähemmän tilaa kaapeissa. Vähemmän käyttämättömiä astioita ja maukkaampia aterioita joka päivä Dorotan avulla.